Maitotilojen tilannehan on tällä hetkellä todella hankala taloudellisesti. No, se on ihan varmasti haasteellinen, niin kuin on kaikilla kotimaisilla tuotantoaloilla tällä hetkellä. Kaikista pahin mahdollinen on, että jos maidonhinta tipahtaa. Aion hakea 9 luokan jälkeen maatalousyrittäjäksi, koska minua kiinnostaa maatalousalaa. Pienestä pitäen olen ollut maalla ja hoitanut lehmiä. Ollut aina niiden kanssa ja peltotyötä on aina minua kiinnostunut. Tarkoitus olisi niin kuin sitä aikoinaan perustaa maataloustiloa. Lypsyhän se on ihan tärkeintä. 2 kertaa päivässä lypsetään ja sitten on ruokinta ja vasikoiden juotto. Lypsäjät lypsää ja joka niinku ruokkii, niin ruokkii ja sitten on erikseen vasikajuottajat ja sitten on sovittu, kuka puhistaa näitä makkuuparsia ynnä muita. Ehkä se on jotenkin kuuluu semmoisen vieremäläisen perinteiseen, olisiko sanoa työjakkoon, että kun on tehnyt isän ja äitin kanssa tämmöisiä samanlaisia töitä, niin siinä vaan on käynyt, että ei sille ole mahtanut mitään. Venäjän pakotteet teki muutama vuosi sitten tosi ison loven maitotilallisten tähän maitotilliin, eli tilityshintaa joutui Valio Suomessa laskemaan. Ja Valio, joka on Suomen markkinajohtaja, niin muut seuraa sitä Valion hinnoittelua raakamaidon osalta ja he on myös laskeneet tuottajahintojaan huomattavasti. No kyllä sillä on tietysti suuri vaikutus. Siis nykyään kun tämä koko homma on paisunut, niin on pakko tehdä semmoinen tulo- ja menoarvio. Että kaikista pahin mahdollinen on, että jos maidonhinta tipahtaa. Niin kuin tässä nyt kävi vuosi puolitoista sitten, että maidonhinta tipahti, niin jouduttiin niin kuin jostain menoja leikkaamaan. Ja pankin kanssa hän joutuu niin kuin sopimaan sitten kaikki maksujärjestelyt. Se tilanne, missä tuli tämä halpuuttaminen, niin oli pahin mahdollinen, koska samalla kun kaupat halpuutti ja itävienti loppu, niin se tarkoitti sitä, että hinnat tuli todella paljon alas. Ja aina tietysti syyllinen etittää lähimpänä ja nyt se oli halpuuttaja, joka vaikka ongelma on globaali. Toki meidän halpuuttamisestahan paljon keskustellaan ja muuta, mutta se, että mikä meidän näkemyskin siinä on, niin se, että me saada sitä menekkiä menemään, että sitä enemmän mitä sitä kotimaista ostetaan, niin totta kai se varmasti sitä tilannetta myös helpottaa. Että meillä on tarjota täällä sitä kotimaista tuotetta hyvään hintaan, niin että saadaan sitä volyymiäkin sitten tänne kotimaisille markkinoille. Suomessa on tavallaan tilanne tällä hetkellä se, että Suomeen tuodaan niin paljon maitotuotteita ulkomailta, että kotimaista maitoa joudutaan jalostamaan maitojauheiksi. Ja maailman markkinoilla esimerkiksi maitojauheen hinta ei ole kovin hyvä, eli aina olisi parempi, jos tämä suomalainen maito saataisiin tehtyä juustoksi, kuin se, että sitä joudutaan ajamaan jauheiksi. Niin halpuuttaminen tavallaan silleen auttaakin, että sitä ulkomaista bulkkituotetta ei tule niin paljon Suomeen, Tanskasta ja Saksasta, missä maidon tuottaminen on huomattavasti edullisempaa kuin täällä. Tietysti aina kun jotta tuotetta halpuutetaan, niin se sitä brändiä rikkoo. Eli tulee mielikuva niin sanotusta halpatuotteesta. Ja jos mielikuva on, että tämä on pulkkituote, niin siitä ei ihmiset maksa periaatteessa sitäkään hintaa, joka siihen kuuluisi. Ymmärrän sen kyllä, että kun tehdään kovaa työ tuolla tiloilla ja sitten jatkojalostuslaitoksissa, ja sitten kauppa myy sitä tavallaan alle omien, niin kyllä se varmasti sen tuottajan ja sen työntekijän, joka on niin kuin parhaansa sen tuotteen eteen tehnyt, niin kyllä se vähän sitä niin kuin korppee.
Olen varma, että maatalousalaa vielä kannattaa.